Oskari Heikkilä sitten. Sikkinen. Ei lähde kakemaan. Nyt on paikka! Ja Toni Salminen pistää. Emeli Sali tarjoilee sieltä. Ja nyt on kyllä merkki hukassa Oilersin pelaajilla. Todella loistava kuvia. Tätä on hinkattu varmasti. Kuule, pyhä päivänä meinaa. Hienosti rakennettu. Sinne nopeasti syvään ja Salminen on uinut. He merkkaa. Nyt löytää sitten Salo. Salo pienillä siirrolla tulee eteenpäin. Koskinen kantaa. Heikki Iskola siellä peitossa. Sitten tulee todella paikka! Ja Eppu Salini käy Suomelalta viemässä karkin kuin pikku pojalta. Ja pistää tolpan juureen. Nyt oli Suomelalta pikkainen pehmyt pelaaminen. Siinä meinaa Emeli Salini on näissä tilanteissa kyllä varmaan. Oliko se Konsta Tykkylän, joka siellä käy karkin nappomaan. Sikkinen vastaa Astalla ja sitten Sikkinen takakarvilla. Ja nyt on justus painollisen paikka. Ja edelleen loistavasti tullaan sieltä ja otetaan pallo pois. Ja sitten sieltä Salin yksi läpi ja ylähyllylle Salin! Emppu pistää sieltä siihen malliin, että oi. Siellä oli jo valmis laittamassa Sjögrenin käsiä ristiin. Pää, että pystyy katsomaan sieltä taustaa pois, sitten palvailla rohkeasti sinne Tuomas Iiskolalle. Iiskola pysyy pallossa, palvalla toiselle puolelle Rasmus Kainulainen. Ja hienosti Reunamäki tulee vastaan ja sitten kokeilee ja kaukaa lähtee. Ja näin siellä Markkolan maski puree. Riku Reunamäki, kolmas maali tähän kauteen ja kavennusmaali tulee. Ajassa 38-49. Sitten on Rasmus Kainula ja Markkola. Ohi menee. Nyt pitäisi vaan saada housumaan siihen punaiseen kehikkoon. Sitten on Koskinen! Albert Koskinen ja Ville Lastikka. Ja kyllä tämä kuvastaa sitä peliä. Oilers painaa peliä sinne klassikin suuntaan. Klassikki. Sikkinen katselee sieltä ihan kylmän rauhallisesti, että ei tässä mitään. No sitten puolesta tarjoaa uutta paikkaa, sitten Iiskola jälle. Sikkinen peittää sitten omansa pois sieltä Heikkilä ja kyllä varmasti Kivilehto antaa sieltä Justus Kainulainen. Ja siinä se on. Hyvät naiset ja herrat, Justus Kainulainen ensimmäisen kerran pääsee pyöräyttää sen oma antisviperinsä siihen malliin, että ottaa sen tilan, tulee taaksepäin. Katsokaa sitä hidastusta, nuoret herrat. Tuo poikittais syöttö sinne, Salo peittää sen sitten uudestaan, Rasmus Kainulainen ja lähtee kokeilemaan, ohi menee Akola, Lastikka ja saa Markkolan peräänsä, se on kaksi pelaajaa nyt laidan kautta, nyt puretaan paine loistavasti, sitten Sikkinen, joo, Etu Sikkinen, jo se on aikakin tehdä se maali. Enhän minä mikään maalitekijä on, mutta kuitenkin. Ja on iso maali Eetu Sikkiselle. Ja koko klassikille. Ja millä tavalla tultiin paineen alta. Minuutti enää. Sitten jälleen toiselle puolelle Markkolalle. Markkola pitää palloa. Sitten ruostaa Kainulaiselle. Neppi keskustaan. Ja vielä kestää. Ja toista paikkaa Suomella. Ei saa käännettyä sinne. Astala pallossa. Ja pyörähtää. Kyllä tulee ole sellainen oma. Että vielä pystyy Rasmus Kainulainen pistää. 10 sekuntia ja 2 maalia. Ja oli ihan melkoinen pyöritys. Nyt mielenkiintoinen nähdä meinaa, että minkälainen aloitus, vaan työntääkö Sikkinen suoraan eteenpäin. Ottaa itselleen, tarjoilee Salinille ja kyllä tämä on selvä homma. Tämä tulee päättymään sille, että klassikki ei enää 6 sekunnissa pysty millään Oilersi tätä tilannetta laittamaan. Ja sitten Salminen syvään vaan Heikkilälle ja kello kuluu ja ei minkäännäköistä. Joukkue kunnioittaa toisiaan sen verran paljon ja tärkeä voitto klassikille. Ja klassikin voittoputki jatkuu, mutta huomioikaa tämä. Iso työ oli tämä voiton eteen.